Se on morjesta perjantai iltaa. Kello on tällä hetkellä niin no se on tässä kännykässä nyt se kello eikä se tietenkään nyt näe. Kello on jotakin. Varmaan vähän vaille 6. Kävin tuossa polkupyörälenkillä tässä näin ja tuo katoshomma ei ole edistynyt toistaiseksi vielä yhtään. No sen verran, että tuossa kävin vähän yhdeltä tutulta kyselemässä noita puhelinpylväitä, sähköpylväitä, niin niitä taitaisi olla tuossa saatavilla, jos hän niitä myy. Ja sitten siellä oli semmoisia mielenkiintoisia tarpeita myös siihen jätekatokseen ja siihen bussipysäkkiin tai maitolaituriin, mikä sitä nyt tuleekaan. Tänään tuossa heti töiden jälkeen tein yhtä hyllyhommaa, näytän siitä pienen pätkän kohta. Sitten tein tämmöstä paljuun uutta kantta. Siitä tulee video myöhemmin. Itse asiassa siihen mulla loppu rosteriruuvit kesken. Niin niitä kävin hakemassa nyt samalla kun kävin siellä kaupassa. Rautakaupassa ja kissat täällä haukottelee. Katsotaan sitä nyt toista projektia, mikä on täällä. Semmonen puutyöhommi. Se olisi tässä. Tästä tulee semmonen hylly. Hyllyjutskat sydämi. Piirustukset on nyt jossain. Siihen kävi hakee ruuviloita. Kun nuo lootassa olevat ruuvit ei riitä. Ja tuossa olisi pussillinen tuolta vanhasta osulosta, eli siinä toimii myös se kahvila. Sannan kaupassa on rautakauppa ja siellä on kahvila Rustiikka. Siellä kävin syömässä oikein hyvän patongin pätkän ja sainpa vielä kaupantekijäiseksi siitä semmoisen sitruunamuffinsin. Ai että oli hyvä. Hyvä se. Tosiaan mökiltä läksin hakee ruuveja, luulin että niitä on siellä. Sitten piti ajaakin tuolla kylän kautta vielä, niin tuli 30 kilsaa polettua yksien ruuvien takia. Mutta tämmöstä perjantaita täällä Heikki Meiksin kanavalla nyt. Eipä tässä varmaan sen kummempia. Kommentoipas, mitä olet siellä touhuamassa itse. Mitä työ teet perjantai-iltana? Mä täällä lähteä käymään tässä nyt. Jos latailis vaikka vielä jonkun videon juupidubiin. Nätti ilta. Ei voi muuta sanoa. Joku muu juttu mulla oli vielä, mikä mun piti sanoa. Mä en nyt muista sitä. Siitä autokatoksesta oli puhetta. Tuli mieleen, että pitäisiköhän se pykätäkin mökille. Periaatteessa ihan sinne olisi ihan hyvä saada joku autokatos sinnekin. Ja periaatteessa osa romuustahan voisi olla siellä. Sielläkin niin Joo. Työjutuista. Tänään kävin tuolla Niinimäki RDPS Niinimäki laserpajalla. Kiitoksia Artolle hyvästä työstä ja Arton työntekijöille. Nimi nyt ei muistu hitsivien mieleen. No ei se mitään. Sain sieltä hyvän T-paidan mukaan. Pitää laittaa se joku päivä päälle ja esitellä se teille. Se on hyvä paikka, jos tarvii erityisesti tommosiin hankaliin, tosi ohkaisiin ohutlevyihin.
tehdään lasertyöstöjä tai merkkauksia. Se mun työhomma, mitä siellä nyt kävin tekemässä, niin siitä mä en varmaan saa tehdä video ollenkaan, mutta mä tilasin lisää näitä. Avaimen perin. Kissa sekoilee. Hei, jos haluat avaimen perään, niin kerroppas siitä, niin mä näitä teetin tosiaan lisää ja katsotaan, arvottaisiko niitä osaa. Mä joudun niistä maksamaan, niin mä ajattelin, että laitanko mä myyntiin niitä. Hirveetä rahastusta. Harrastukset maksaa. Olisi kiva, jos saisi osan kuluista vaikka tolleen leikattua pois. Jos niitä joku haluaisi. Vaikka tilata. Ja niitä paitoja. En ole vieläkään teettänyt niitä. Siellä on se yksi paita. Onnellinen arpavoittaja edelleenkin odottaa. Odota vaan. Minun hitaudesta nyt on kiinni. Mä oon muutamia tarjouksia pyytänyt printtipajoista, mutta en ole vielä saanut aikaiseksi tehdä tilausta niistä. Omppupuissa äsken yhden omenan näin jossain puussa. Mihin se hävisi? Omenat on hävinnyt. Tuossa on yksi omppu. Sielläkin on käynyt mehiläiset. Ampparit sitä käynyt imemässä. Nätti syksy on kyllä menossa. Tääkin mä vähän ajattelin, että pitäisikö tähän tehdä joku jatkopala johonkin suuntaan. En tiedä. Tuolla olisi periaatteessa paikkaa, vai tekisikö tohon? Tässä on vaan hankala, kun tästä menee vesiosuuskunnan vesilinja menee justiin tosta. Tosta no niin siihen päällä ei passaa tehdä mitään. Mutta tää kun on tämmönen puolikas rakennus, niin tekisikö tohon joskus vaikka toisen tuplaiston koon? En tiedä. Ehkä ei. Kaikkeahan voi suunnitella. Suunnitella ja eri asia toteutuuko ne sitten koskaan. Nää nyt seurailee meikäläistä. Joo. Joo. Haluaakohan ne ruokaa? Haluatteko työ ruokaa? Kisumisut. Tuommoinen tuli pykättyä joskus, leikkimökki. Siitä en tainnut kuvata koskaan mitään videoa. En muista. Tuon kohtihan mä oon vähän suunnitellut, että pitäisikö siihen tehdä joskus ihan semmonen uudisrakennus. Tossa olisi aika kiva paikka sellaiselle. Se on meikäläisen suurin haave tällä hetkellä. Suuria haaveita. Kohta loppuu kännykästä virta. Pitää vissiin kohta katkaista tämä lähetys. Tossa olisi paikka semmoselle. Tekis vaikka... Mikähän olisi hyvä koko? En tiedä. Lämmin rakennus. Se olisi kiva. Sitten siihen vähän semmosia lippoja katokseen. Katosta ja muuta. Sitten toinen mikä olisi kiva laittaa, niin tässä olisi tähän kohta. Tällainen pihasauna. Se olisi hieno. Se olisi kiva. Paljon on vaan logistisesti väärässä paikassa, kun se on tossa ja sauna on sitten tuolla. Paljon voi siirtää kyllä tonne. Saa nähdä. Näitä on hyvä suunnitella aina. Pitää omana tietona sitten. Ei kertoa kellekään. Paitsi teille. Mutta mulla loppuu ihan justiin kyllä akku tästä näin. Niin katsotaanhan joku järkevä video sitten.
Tässä ei nyt ollut mitään järpäätä eikä häntää. Eikä oikein ajatustakaan. Päästetään kisut sisälle ja peukutahan ja tilaahan kanava. Ja olkoon tämä nyt sitten tämmönen kissavideo. Se on morjes.